Eniten mua on tässä autossa ärsyttänyt ominaisuus on ollut se, että joskus joutuu odottamaan yli 30 sekuntia autoon päästyä, että pääsee autolla ajamaan. Katsotaan, onko vika korjaantunut nyt, kun mä oon päivittänyt tuonne MCU:n. Vika on korjattu. Pikkunäyttö käynnistyy heti, kun mä pääsen istumaan autoon ja autolla pääsee ajamaan. Mutta tilalle on tullut entistäkin ärsyttävämpi ominaisuus. Mutta palataan siihen myöhemmin ja tsekataan nyt ensin, että mikä on uutta ja mikä on muuttunut nyt tämän MCU-päivityksen jälkeen. Eli sitten näihin uudistuksiin, mitä tässä muuttuu. Eli ensimmäisenä voidaan puhua vaikka näistä, mitä fyysisesti muuttuu. Tietokoneen mukana vaihtui tämä iso näyttö. Edellisessä videossa ihmettelin, että näyttääkö tämä näyttö paremmalta, niin se on ihan mahdollista, että se näyttää. Se näyttää mun mielestä vähän kontrastikkaammalta kuin se vanha näyttö. Mutta tämä, mitä mä epäilin ehkä silloinkin, mutta en heti arvannut, että tämä pikkunäyttö, eli IC, se on myös vaihdettu. Eli toikin näyttö näyttää pikkasen paremmalta kuin ennen. Näissä molemmissa on vähän nopeampi toi ruudun päivitysnopeus kuin ennen. Mutta se syy selvisi mulle sitten, että miksi tämä auto itse asiassa nyt käynnistyy nopeammin kuin ennen. Että tässä tämä arkkitehtuuri oli vähän erilainen. Eli se vanha IC1 oli itsenäinen tietokone ja se keskusteli tämän MCU1 kanssa sitten auton sisäverkon kautta. Nyt tämä IC on vaihdettu sen takia, että se IC1 erillinen tietokone ei ole itse asiassa yhteensopiva tämän MCU2 kanssa. Tässä on vain yksi tietokone nyt, joka ohjaa kahta näyttöä. Sen ansiosta kaikki tuntuu paljon viipeettömämmältä nyt tässä autossa. Eli kaikki nämä valikot, nämä on huomattavasti nopeammin toimii. Puhumattakaan sitten noista jostain applikaatioista, näppäimistöstä, navigoinnin laskemisesta, kaikki menee paljon nopeammin. Sen lisäksi myös nämä napit ja rullat tässä ratissa toimii paljon nopeammin kuin ennen. Eli siinä ei huomaa enää mitään viivettä, että mulla on esimerkiksi musiikin äänenvoimakkuuden säätö tässä toisessa rullassa, niin se menee täysin viiveettömästi. Sitten harmillisena puolena suurin osa asetuksista hävisi täältä. Eli täällä ei ole enää mun kuljettajaprofiilia, penkin säädöt oli aikaisemmin. Bluetooth-yhteydet, Wi-Fi-yhteydet on hävinnyt. Navigaattorista hävisi kotiosoite ja kaikki navigointihistoria. Ne piti asentaa uudestaan. Mutta Spotifyssa säilyy kaikki mun asetukset ja se, mitä mä oon kuunnellut. Valitettavasti myös edellisen omistajan tykätyt kappaleet sun muut on edelleen tässä tallentuneena. Se taisi olla ainut noista asetuksista, mitä tässä ei nyt tyhjentynyt tämän uuden näytön myötä. Sitten nämä yhteydet sai parannuksen. Mä mainitsinkin jo edellisellä videolla, että tässä on tää 4G LTE, eli aikaisemmin se oli 3G-yhteys, nyt on 4G-yhteys, se on nopeammin. Sitten Wi-Fi oli aikaisemmin pelkkä 2,4 GHz, nyt tässä on myös 5 GHz Wi-Fille tuki. Pelejä tuli lisää, sitten sinne tuli sinne Media Centeriin tosiaan, niin kuin mainitsin, niin YouTube ja Netflix. Ja täytyy sanoa, että toi selainkin on aivan käytettävä. Vanhassa se oli niin hidas ja tökkivä, että ei sitä tehnyt mieli käyttää, mutta tässä se on ihan käyttökelpoinen toi nettiselainkin, jos on tarvetta sitä käyttää tuosta isolta näytöltä. Sitten mä ennakkotiedoista jostakin luin, että tuosta pikkunäytössä niin visualisoinnin kokisi jotain parannusta. Mä en ole huomannut siinä mitään muuta eroa kuin tosiaan se ruudun päivitysnopeus ja ehkä kontrasti vähän parempi, mutta ei siellä ole mitään liikennemerkkejä tai liikennevaloja siinä ei ole visualisoitu niin kuin jotkut sanoo, mutta se voi olla sitten sen autopilotin ja auton kameroista riippuvainen, että kuinka paljon visualisointeja siinä näytössä sitten on. Ja sitten jotain tästä lähti poiskin, eli kuten mainitsin jo siinä edellisessä videossa, niin FM-radiota tässä ei ole. Nyt löytyy pelkästään TuneIn, tämmönen nettiradio. Suurin piirtein kaikki kanavat kyllä löytyy, mutta ne toimii netin yli, että radion kuuntelu vaatii sitten nettiyhteyden. Ja sitten päästään siihen uuteen ärsyttävään ominaisuuteen, jota ei ennen ollut. Tämä ei luultavasti ole rautaominaisuus, koska mä luin netistä, että muillakin on tämä tullut joskus viime vuonna. Eli nyt kun tämä uusi MCU on tähän asennettu, tämä MCU2, niin tähän on tullut uudempi firmis myös tähän autoon, eli joku 2021 alkuinen. Siinä vanhassa MCUssa mulla oli vähän yli vuoden vanha firmis. Mutta siinä oli se, että aina kun mä astuin autoon, niin heti oli nettiyhteys päässä. Kun mä avasin oven, niin Spotify alkoi soimaan. No nyt mulla on ollut muutaman kerran sillä tavalla, että kun mä menen autoon, niin ei ole nettiyhteyttä, joka tarkoittaa sitä, että ei ole Spotifyta, ei ole radiota, koska tässä on pelkkä nettiradio, mutta ei pysty myöskään lähteä navigointia laskemaan heti, koska se vaatii tietenkin myöskin nettiyhteyden toi navigointi. Ja sen lisäksi vielä sitten se Tesla-sovellus vie useita, sanotaan 2-3 minuuttia ennen kuin tähän autoon saa yhteyden. No onko sillä nyt niin paljon väliä? Ehkä sillä ei ole, mutta sovelluksen kautta, niin kuin esimerkiksi voi laittaa auton esilämmityksen tai esijäähdytyksen päälle, niin kyllä se vähän ärsyttää, että se yhteys timeouttaa ensin 2-3 kertaa ennen kuin se auto on herännyt
tai tämän auton modemi on herännyt. Että tää on luultavasti joku virransäästöominaisuus nyt tuohon firmikseen leivottu. Tuntuu, että tää ärsyttää mua ehkä jopa pikkasen enemmän kuin se, että mun piti aikaisemmin odottaa se 30-45 sekuntia, että mä pääsen ajamaan. Aina sitä voi puhelimella lähteä liikenteeseen ja laittaa puhelimesta musiikit soimaan, mutta on se silti vähän ärsyttävää. Ja nyt kun tähän valituksen makuun päästään, niin täytyy sanoa vielä se, että ei se Tesla-huolto nyt sit loppujen lopuksi mennytkään ihan nappiin. Eilen kun mä lähdin ajamaan autolla, niin tuli taas se coolant is low-ilmoitus. Mä otin Teslaa yhteyttä, että miten tää, kun tää piti olla eilen korjattu ja nyt tää tulee taas tää ilmoitus. Niin sieltä tutkittiin hetken asiaa ja joo, et voi ajaa rauhassa, ei oikeasti ole sitä ongelmaa, että se on siinä kellukeanturissa se on vika. Nyt on suunnitelma sit se, että kuulemma Tesla-huollon käyttämä sana pullo, missä tätä jäähdytysainetta säilytetään, joudutaan vaihtamaan. Siitä ei tule enää mulle mitään diagnostiikkamaksuja, koska se nyt oli missattu, mutta kuitenkin tämä osa ja varmaankin se työ, niin mä joudun maksamaan sen kuitenkin. Että seuraava huoltoaika on nyt sitten syyskuun puolessa välissä, eli tässä on nyt 1,5 kuukautta. Mun pitää katsella tuota Vehicle Coolant is Low-ilmoitusta tossa. Vähän toi nyt vähän harmittaa, kun käytti sitä huollossa ja nyt se taas herjaa sitä jo niin kuin alle vuorokaus huollosta päästyä. Tällaiset valitukset tällä kertaa. Seuraava video. Moi!